Seuraa tutoriaali talven pakkasiin. Kuten moni muukin, niin kylmää vettä ei tuolta tuu hanasta. Putket on jäässä. Lämmin tulee, kylmä ei. No, miten tää fiksataan? Tosiaan käytössä on tällaisia moderneja muoviputkia. Vähän huonosti taittaa näkyä. Mutta muoviputkia, nämä on tapana laittaa tällaiseen suojaputkeen. No, okei, täällä kellarissa on kylmä, hyvä. Tossa on tuo, se voi olla tuo tai tuo, en ole varma. Ei tietenkään merkattu mitenkään. Liimataan tuo imuri tohon noin. Jes, mitäs sitten? Laitetaan imuri päälle. Niin sehän imee silloin sieltä toisesta päästä sitä ilmaa. Ja se on vielä ehkä vähän pienempikin imu riittää. Toivottavasti imee sitä läpi. Sitten kun tullaan tänne näin, täällä kuuluu selvästi, että on joku imu. Ja selvästi tuntee, että täältä käy imu. Eli sit vaan odotetaan ja kohta vesi virtaa. Yes. Lifehack teille kaikille, hei. Hehehehe. No niin, ja sitten tää oli hyvä idea. Nyt mulla on paskana imuri. Vettä ei tuu vieläkään. Ei sentään nyt poikki on letku, mutta mä oletan, että tässä nyt kävi, niin tuossa meni yllättävän pitkä, ettei se lähtenyt sulamaan, niin se nyt saattaa olla melkein tunnin tuossa vetämässä. Se ei sulanut. Ja nyt täällä on vettä tuolla imurissa sisällä. Niin oletettavasti se putki on siinä edelleenkin jäässä. Ja sitten kun se imee tuolta lämmintä ilmaa tuolta ylhäältä, niin se tietenkin se siitä ilmasta kosteus tiivisti tietysti se putken pintaan ja tää imuri imisää itteensä. Tää homma voisi teoriassa toimia, mutta en suosittele. Ja sitten tietysti lisänä se, että nyt tulin tässä kahtomaan, että mikä tässä on, niin otin tuolta imurin pohjasta kiinni ja saatana, hyvä ettei henki lähti. Että varokaa sähköä, sähkö on vaarallista.